Näin luot juoksuohjelman runnassa. Alkuun valitaan, että treenataanko maalia kohden ja onko joku tietty kisa, mihin treenataan. Sitten pääsee hakemaan. Tämä on hyvä haku, tää löytää pienempiäkin, esimerkiksi Kaarina Syysmaraton ja Paavo Nurmet ja kaikki tuntuu löytyvän täältä. Sitten valitaan toi pituus, mille matkalle lähdetään treenaamaan, kuinka kokeneita juoksijoita ollaan, millaisia loukkaantumisherkkyyksiä on taustalla. Ja sitten arvioidaan joku nykyinen matka. Esimerkiksi mä arvioin ton maraton kunnon ton Tukholman maratonin perusteella. Että aika sama aika. Sitten valitaan, että kuinka monta päivää viikossa halutaan käyttää tuon juoksemiseen ja mitkä päivät ja mille päivälle valitaan pitkä lenkki. Sitten pääsee valitsemaan, että mistä aloitetaan ohjelma tästä päivästä, huomisesta tai jostain muusta päivästä. Mulla on nyt sen verran lyhyt aika tuosta Tukholman maratonista, että se vähän valittelee, että kun tässä on aika lyhyt aika tuohon Paavo Nurmi maratoon, niin rakentaa tuota ohjelmaa, että se ei ole ihan optimaalinen, mutta näillä mennään. Sen jälkeen pääsee muokkaamaan vähän miten noi kilometrit kehittyy tässä ohjelman aikana, että kuinka voimakkaasti ne kasvaa. Ja mulla on nyt sitten sen verran lyhyt ohjelma, että se ei hirveästi pysty niitä tasoittamaan, niin aika vauhdilla tulee kilometrejä lisää. Sitten tuolla difficultista pääsee muokkaamaan haastavuutta, että kuinka monta hankalaa tai kovaa lenkkiä on viikossa. Sitten niistä pääsee muokkaamaan vähän, että kuinka hankalia ne on tai kuinka kovia noi pitkät lenkit on. Niin niitä pääsee kaikki muokkaamaan tästä tarvittaessa. Sen jälkeen voi vielä valita, että paljonko on viikossa kilsoja. Mä laitoin tähän tämän 50, mitä se tossa oli just maraton ohjelman loppupuolella. Ja sitten kysytään viimeisintä pitkää lenkkiä 4 viikon sisältä, niin mulla se nyt on toi Tukholman maraton, niin mä muokkaan sen tähän itselleni. Ja näitä pystyy, ainakin iso osa näistä asetuksista pystyy kyllä muokkaamaan sitten jälkikäteenkin, että tää runna toimii aika joustavasti siinä. Sitten saa valittua, että lisätäänkö voimailua tai liikkuvuutta ja tehdäänkö siitä oikein oma ohjelma, kuinka kokenut sillä saralla on, keskittyykö se vain juoksuun vai yleisesti koko kroppaan, kuinka pitkiä treenejä siihen voi tehdä, kuinka monena päivänä viikossa ja minä päivinä. Mä valitsin tästä kaikki välipäivät. Sitten valitaan, että mitä varusteita löytyy, kuminauhaa, kahvakuulaa, leuavetotankoa. Ja sitten kertaus kaikista asetuksista ja eteenpäin, niin sitten se luo sulle se ohjelma. Ja sitten kun ohjelma on luotu, niin se näyttää sulle heti, että millaista aikaa se sulle ennustaa sinne. Sitten siinä on parin coachin terveiset, vinkkejä. Sitten tulee tietoa näistä erityyppisistä juoksuista, mitä siinä ohjelmassa on. Ja sitten täältä pääsee oikeasta yläkulmasta esimerkiksi katsoa ihan viikkonäkymän tuleville viikoille. Siellä näkyy, voimailua on tullut tonne torstaille esimerkiksi ja pitkissä on sunnuntaisin niin kuin kuuluu. Ja tässä näkymässä näitä on tosi helppo siirrelläkin, että kun pitää joku lenkki siirtää toiselle päivälle, niin se siirtyy toisin kuin Garminissa. Jos siirtää eteenpäin lenkkiä, niin se lisää sille välipäivälle yhden ylimääräisen lenkin. Ja siellä näkyy sitten maali. Kannattaa kokeilla, jos helppoa yksinkertaista juoksuohjelmaa kaipaa.